Kylli, sä oot kulkenut aika pitkän matkan tämmöisestä askeettisesta seitsemänottelijasta lempeyttä ja itsensä hyväksymistä korostavaksi joogaopettajaksi. Minkälainen matka se on oikein ollut? Matka on ollut ihana ja tietenkin se jatkuu vielä. Ja siihen on kuulunut, niin kuin normaalisti ihmisen elämään kuuluu, iloa ja surua ja pimeyttä ja valoa ja kipuja ja kolhuja. Mutta siitä aina nousseena ja entistä vahvempana ja viisaampana ja kokeneempana. Sä oot kotoisin Pärnusta ja nuoruusaikana Viro ei ollut vielä itsenäinen, niin mitä haaveita sulla oli silloin? Mä olin tosiaan urheilija tyttönen siihen aikaan ja mun haaveena oli tulla olympiavoittajaksi. Eli mun kaikki fokus ja kaikki suuntautuu siihen urheilemiseen ja aina vaan nopeammaksi juoksussa ja pituushypyssä pidemmälle hyppäävämmäksi. Se oli haave. Se oli aika semmoista niin kuin tiukkaa ja tavoitehakusta elämää. Kyllä, varsinkin neuvostoaikainen urheilu oli todellakin. Et välillä ei nähnyt edes mihin juokseen, kun sattui vaikka jalkaa ja kyynelet valui silmistä, mutta silti piti juosta. Mutta sitten jotakin tapahtui, kun tutustuit joogaan. Sehän oli silloin kiellettyä vielä, mutta pääsit kuitenkin jyvälle asiasta. Joo, koko tämä joogan tutustuminen lähti oikeastaan siitä, että koko lapsuudeni kuuntelin äidin lauleskelvan intialaisia lauluja, joita hän oli oppinut mustalaispojalta Siperiassa, kun oli kyyditettynä 9 vuotta. Ja hän aina lauleskeli ja oli tosi onnellinen ja silmät säihkyi ja se teki minun vaikutuksen. Ja mä jotenkin yhdistin sen intialaisen laulun joogaan ja aloin todellakin vähän niin kuin hullunkilta silmissä kysele lähipiiriltä, että missä voisi joogata. Toki lähipiiri oli yhtä äimänkäkenä, koska jooga oli siihen aikaan kiellettyä ja aina sain vastausta, että emme tiedä, kunnes löysin yhden ystävättäreni äidin, joka oli näyttelijätär ja semmoinen bohemityyppi. Ja hän tiesi semmoista salaseurasta, jossa naiset kokoontui ja joogaili. Ja mä liityin 15-vuotiaana siihen ryhmään mukaan ja sillä matkalla ollaan. Mutta sittenhän vielä matka jatkui niin, että isäsi sai Suomesta valmentajapestin ja muutit sitten tänne. Minkälainen maailma siitä aukesi? No mulle Suomeen muutto oli ikään kuin lottovoitto, koska oltimme silloin teinityttönä haaveltu ja varsinkin urheilijoilla oli monella vähän semmoinen taka-ajatus, että mä haluan tulla tosi hyväksi urheilijaksi, että pääsis matkustamaan ja näkemään maailmaa, koska se oli niin ahdasta se neuvkoaikana, että ei hyvä kun pääsi niihin neuvostovaltioihin, mutta ei päässyt ikinä mihinkään ulos ja se oli yksi syy, miksi urheilin, että pääsis matkustelemaan ja sitten avautui tämmöinen loistokas mahdollisuus tulla Suomeen opiskelemaan ja asumaan. Eli koin, että se oli todella käänteen tekevä juttu ja ihana asia. Sä opiskelit fysioterapeutiksi. Joo, Porissa. 3,5 vuotta fysioterapeutiksi. Ja samaan aikaan löysit herkut. Joo, koska Neuvosto-Eestissä muutenkin kaikki oli suht ankeeta, ei pelkästään herkkujen ja kaupan puoli, vaan että kaikki ne asumukset ja liikenne ja kaikki oli ja todellakin Suomessa, kun oli kaupan hyllyt notkui herkkuja ja totta kai tämmöinen. Mä olin 19-vuotias, kun muutin. Eli, ja sitten kun oli koti-ikävää ja vähän stressiä opiskeluista ja totta kai sitä sitten lohdutukseksi alkoin herkuttelemaan niin paljon, että minun sutjakka urheilijakroppa muuttui aika semmoiseksi pehmoiseksi ja aika isokokoiseksi, joka oli iso kriisi siihen aikaan, kun se tapahtui niin nopeasti. Miten se kriisi sitten laukesi? No kriisi laukesi sillä, että aluksi tietenkin niillä perinteisillä menetelmillä, että sillä rääkkäämisellä ja ankaruudella ja todellakin semmoisella syömisten vahtimisella, mutta mulle ne ei ainakaan tepsineet. Ja silloin mä päätin, että mä teen oikein semmoisen takin kääntötempun, eli heitän romukoppaan kaikki ne ankaruudet ja tiukat dietit, vaan että menen sinne hyväksymisen ja rakkauden ja semmoisen niin kuin hyvyyden polkua pitkin. Ja mulla ainakin se tepsii paremmin. Eli mä rupesin sen sijaan, että mä vaan tuijottelin niitä paksuja reisiä ja pyllyä ja haukun ja halveksun niitä. Mä rupesinkin niitä kohtelemaan arvokkaasti ja kauniisti ja puhumaan nätisti itselle ja muutenkin keskittymään muuhun kuin vaan siihen pyllyyn ja reisiin, vaan näin, että mullahan kaunis sydän ja ihanat silmät ja keuhkotkin toimii ja kädet jalat, eli fokus meni reisistä ja pyllystä muualle. Sitä kautta sitten pääsin eroon niistä suojamuureista ja rasvoista.